Onnittelut opiskelupaikasta ja tervetuloa Vaasaan! Näin opintojen alussa varmasti on paljon kysymyksiä mielessä, mutta ei hätää, me ollaan täällä auttamassa sua opiskelijaelämää. Yliopisto-opiskelijana sä oot myös ylioppilaskunnan jäsen. VY eli Vaasan yliopiston ylioppilaskunta toimii just meidän yliopiston opiskelijoiden edustajana niin täällä kampuksella, Vaasassa kuin valtakunnallisestikin. Me pidetään huoli opiskelijoiden edusta ja siitä, että opiskelijoiden ääni kuuluu päätöksenteossa. Käytännössä meidän tavoitteena on siis tehdä sun opiskelijaelämästä mahdollisimman mukavaa ja helppoa. Me täällä VY:ssä toimitaan opiskelijoiden tukena silloinkin, jos kohtaat epäoikeudenmukaisuutta opinnoissa tai muissa asioissa. Olethan siis rohkeasti yhteydessä, jos huomaat epäkohtia. Meillä on 2 häirintäyhdyshenkilöä, joihin voit olla koska tahansa yhteydessä matalalla kynnyksellä, jos kohtaat häirintää tai epäasiallista käytöstä kampuksella tai opiskelijatapahtumissa. Häirintäyhdyshenkilöiden yhteystiedot ja yhteydenottolomakkeen löydät VY:n nettisivuilta. Lisäksi järjestöissä, tapahtumissa ja Tutor-projektissa on hyviksiä, jotka auttavat sinua vaikean tilanteen sattuessa kohdalle. Ylioppilaskunnan toimisto sijaitsee täällä konttorirakennuksessa keskellä kampusta. Konttorista löydät muun muassa meidän palvelutoimiston, joka palvelee opiskelijoita arkisin tiistaista perjantaihin. Palvelutoimistolla voit asioida monissa VY:n liittyvissä asioissa. Voit muun muassa ostaa vuosijuhlilla käytettävää VY:n kuntanauhaa tai muita VY:n tuotteita. Meidän nettisivuilta voit myös tilata fyysisen opiskelijakortin, jonka voit noutaa palvelutoimistolta sen saavuttua. Meiltä voit noutaa myös lukuvuositarran opiskelijakorttiisi. Meillä on käytössä myös digitaalinen Slice-opiskelijakortti, jonka voit ladata omaan puhelimeesi. Slice-opiskelijakortin avulla näet kätevästi lähes kaikki opiskelijaedut, mitä Vaasasta löytyy. Opiskelijakortilla saat muun muassa opiskelijahintaisen lounaan ja paljon muita etuja ja alennuksia. VY:llä on myös paljon erilaisia lainatavaroita opiskelijoiden käyttöön. Myös tavaroiden lainaus tapahtuu palvelutoimistolta. Opiskelijaelämä voi välillä olla hektistä ja opiskelijan pitää pysyä perillä monista eri asioista. VY:n somesta ja nettisivuilta löytyy paljon tärkeää ja hyödyllistä tietoa. VY:n nettisivulta löydät muun muassa tapahtumakalenterin, tietoa jäseneduista sekä tietenkin meidän toimiston yhteystiedot. Lisäksi VY:llä on uutiskirje, jonka kautta saat parin viikon välein ajankohtaista tietoa opiskelijaelämän tärkeistä jutuista suoraan sähköpostiin. Uutiskirjeen pääset tilaamaan helposti ja kätevästi meidän verkkosivuilta. Sua odottaa varmasti ylikiva opiskelijaelämä täällä Vaasassa. Tsemppiä syksyyn! Ja nähdään kampuksella!